Siitä lähtee turistiristely Seilinsaaren. Juuri tulin paikalle, kun tämä lähtö tapahtui. Siellä oli muutamia matkustajia mukana ja ei nyt hirvittävää ryntäystä ollut, mutta aika hiljaista täällä nyt sitten jo tietysti elokuun puolta väliä ruvetaan kohta olemaan, niin aika hiljaista täällä Nauvossakin on jo. Lähinnä eurooppalaisia autoja täällä näkee ja sitten on meitä eläkeläisiä näyttää olevan täällä myöskin liikenteessä. On siinä patteja vielä laiturissa, että en tiedä sitten ovatko paikallisia vai onko nämä vierasveneitä. Kello on nyt vasta 10 aamulla, joten ei tässä mitään vielä ole päässyt tapahtumaan. Pikkuhiljaa heräillään vasta tässä ja ravintolakin aukeaa vasta 11. Mutta tällaista täällä Nauvossa nyt sitten aamutuimaan kuitenkin. Siinä on Hotel Strandbu. Tällainen hotellikin täältä löytyy ja tämä on täällä kyllä tosi monet vuodet ollut, että kyllä siinä sitten ilmeisesti asiakkaita vaan riittää, että enkä nyt epäillä, tämähän on kesällä aivan upea paikka, että ilman muuta hotellilla asiakkaita sitten on. Venehuoltoasema, polttoainetta täältä tietysti veneelle löytyy ja siinä on myöskin septitankin tyhjennys. Sade tuosta uhkaa, tuolla jo satelee ja tässä ollaan ihan sateen reunassa, että muutamia pisaroita tässä tulee. Siinä on lossi, kun lähtee sitten eteenpäin vielä tätä Nauvosta, en tiedä mihin mahtaa mennä. Se on nyt uutta, silloin siihen aikaan kun olen veneillyt, niin tällaista lossia täältä ei lähtenyt. Että kyllä näitä saariston yhteyksiä täällä sitten vaan kehitellään. Joo, tällaisia. Tänne on tullut. Tämäkin on tällainen Båthuset Mat och Bar. Eli täällä veneilijöille kaupataan sitten ruoka ja baari. Satamakonttori on nykyisin näköjään tuossa lautan päällä, että tämäkin järjestely on siitä ajasta muuttunut, kun itse olen täällä veneen kanssa liikkunut. Joo, ja siitä saisi vuokrata e-fatbikin. Eli aika muhkeata. On renkaat juu, että siinä on
Fatbikea tarjolla. Tällaista täällä Nauvon satamassa on. Laiturissa on kyllä edelleen paljonkin veneitä. En todellakaan tiedä sitten, että kaikki eivät ainakaan ole vierasveneitä, koska ei ole minkäänlaisia lippuja näkyvissä. Siis perälippuja tarkoitan. Tuolla yksi on, jossa joku purssiseura lippu liahuu. Ja siinä on näitä myymälöitä. Siinä muston tuotteita veneilijöitä varten lähinnä tietysti. Eikö nyt näitä venetarvikkeita lähinnä tämä musto edustaa. Tällaista viihtyisen satama-aluetta tällä riittää ihan vaikka kuinka. Börjes fisk. Siinä normaalisti myydään kalaa sitten ihan savustettuna ja ties missä mallissa, mutta ei ole sekään vielä avannut. Jostakin tulee kyllä savustetun kalan tuoksu, mutta ei ole vielä tässä sitten tarjolla. Tällaista hiekkarantaa täällä Nauvossa on paljon. Tässäkin ihan tällaista upeaa hiekkarantaa. Joo, tällaisia erittäin viihtyisiä kohtia täällä satamassa riittää kyllä ihan riittävästi. Alkaa ilmakin tuossa kirkastua ja selvästi, että kyllä varmaan vielä aurinkokin jossakin vaiheessa paistaa. Sieltä saavutaan ilmeisesti tankkaamaan moottoripaattia. Ja tämä yhteysalus tässä on juurikin lähdössä, että sekin tässä ihan muutaman minuutin sisällä tuosta lähtee. Saadaan vähän tähän tapahtumia. Moottoripaatti siinä tulee tosiaan ottamaan vähän löpöä tankkiin, että päästään sitten taas eteenpäin. Ja tarvittaessa vaikka taaksekin päin. Sinne yhteysalukselle nyt vielä menee auto, ainakin yksi kappale. Ei se vielä 11 aikaa sitten lähtenytkään tämä yhteysalus. Kyllä se tuossa nyt ihan lähtökunnossa on ja ne ottaa autoja nyt vasta sisään. Kyllä se nyt ihan täyteen tulee tämä
ei sinne nyt enää voi mahtua tämän jälkeen mun ymmärtääkseni yhtään autoa, että se jää nyt ihan tuohon. No niin, nyt alkaa ilmeisesti tapahtua. Mikä se vihdoin viime lähti? Se oli sitten vartti yli 11 näköjään siinä aikataulu lähtee. Sen verran kello on nyt tällä hetkellä. Kyllä sinne ihan täyteen tuli autoja ja matkustajia, että kyllä tämä näköjään ihan suosittu reitti on. Siinähän se nyt sitten lähti, joo. No niin. Siinä näkyy nyt tämä Leskalle ravintola auton takana. Mä nyt lähden tästä kumminkin jatkamaan matkaa, että katsotaan mihin menen.